tähän tämmöiseen kuluhon tuonne Pasaudan suikalle kastiketta, niin kyllä tarvitsisi kyllä käyttömaasta. Ja sittenhän siihen tosiaan on tämmöinen maljakko, että aina kun rouvalle niitä kukkasia sitten vie, niin sais laittaa näyttävästi niin kuin esille. Niitä pehville semmoisen kastikekuluhon tekee tuosta. Niin, Petkä niin tietenkin, kaa. Kyllä. Näitä kaikennäköisiä juttuja tehtyä. Niin. Sitä itsekin ihtosikin vähän hemmotella paljon. Joo. Tästä me aloitetaan setti sinne sun. Laitetaanko se joululahja paketti, niin sopi yllättyä sitten aattamaan vai mennäkö jo aikaisemmin käyttää? Ne itse ei mitään täällä ole. Hirmu jännityksen. Kuka minua on muistanut? Jännityksenä ruppaa yksi vähän kyllä. Joo. Pistä tähän, niin annetaan himoa yllyä sinne. Joo.